Ennen kuin mä varsinaisesti aloitan, niin mä tunnen oikeastaan tarpeen antaa tällaisen niin kuin seurantaohjeen teille. Älkää ottako sitä tällaisena ylhäältä päin tulevana neuvona, vaan ikään kuin tällaisena ehdotuksena, että mitä se voisi olla. Mä luulen, että tässä vaiheessa kannattaa korostaa sitä, että niin kun tarkastellaan näitä lasten oikeuksia, niiden eri ulottuvuuksia, se usein menee tällaiseksi niin kuin pirstaleiseksi tavaksi. Katsoa osallisuutta, katsoa yhdenvertaisuutta, katsoa lapsivaikutusten arviointia, lapsen edun harkintaa. Mutta siinä on tärkeää aina muistaa, että se on aina tällainen kokonaisjärjestelmä, jossa eri oikeudet vaikuttaa toisiinsa. Ja niitä ikään kuin, vaikka se tehdään tässä niin kuin esityksessä analyyttisesti irrallaan, niin aina pitäisi muistaa, että se on tällainen järjestelmä, jossa kaikki vaikuttaa kaikkiin. Ja näitä oikeuksia ei oikeastaan voida edistää huomioimatta kaikkia niitä oikeuksia. Ja sen takia näin luulen tuohon ohjeistukseen on kirjattu se, että kuntien ja maakuntien toimet, niiden pitäisi muodostaa tällainen johdonmukainen lapsen oikeuksia edistävä kokonaisuus. Mutta sitten tähän varsinaiseen aiheeseen. Tekisi mieli väittää, että maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä. Että on sellaiset, jotka haluaa kuulla ekaksi huonot uutiset ja sitten on sellaiset, jotka haluaa kuulla ekaksi hyvät uutiset. Ja sitten teille tullessa niin mä mietin, että kumpaan joukkoon mä itse kuuluin. Mä kuulun siihen ensimmäisen, joka haluaa aloittaa huonoilla uutisilla. Ja ne on tässä. Nuorisobarometri on tällainen nuorisotutkimusseuran, jossa itse on töissä tekemä tutkimus vuodesta 1995 lähtien. Tässä on esitetty nuorille 15-29-yselle muutaman vuoden takaa kysymys, että missä määrin katsot kuuluvasi tässä vastuvasi seuraaviin alueisiin. Suomeen samaistuu tuollaiset karkeasti 3/4. Kunta pärjää aika hyvin, siihen samastuu suhteellisen paljon reilu puolet ja sitten tulee kylää tai kaupungin osa Eurooppaa, maailmaa, globaalia yhteisöä ja viimeisenä on sitten sinnikkäänä on tuo maakunta, johon samaistuu 30% nuorista suhteellisen paljon. Nämä on huonot uutiset. Me ollaan siis luomassa uudistusta tilanteessa, missä maakunta ei paljonkaan sano nuorille. Maakuntalauluja ei tunneta eikä maakuntakukkia isommin maistella tai ehkä edes tiedetä. Ja hyvät uutiset tietysti on se, että nyt meillä on tilaisuus tehdä tälle jotakin. Ja jos heittää tällaiselle pelottelulinjalle, niin kun katsoo tätä näin, niin ei tule mitenkään yllättävänä, että nuorten äänestysprosentti on suurin valtakunnallisissa vaaleissa ja kuntavaaleissa se on vähän sen jälkeen. Ja nyt jos mikään ei muutu, niin ei varmaan vaadi kummoisia ennustajalahjoja ajatella, että varmaan tullaan näkemään aika heikko äänestysprosentti sitten tulevissa maakuntavaaleissa. Eli jotakin tälle pitäisi tehdä. Ja mä ajattelen sille, että tämä osallisuuden lisääminen, sen lisäksi, että se niin kuin Kirsi sanoi, se on itseisarvo, se on osa näitä lasten oikeuksia, niin se saattaisi olla myös hirvittävän järkevä asia tässä tilanteessa. Että jollain lailla tulisi sellainen kokemuksellinen kuulumissidos tuohon maakuntaan, jota tällä hetkellä ei siis ole. Ja varmaan siinä yksi asema on siinä, että niin kun me tehdään näitä päätöksiä, suunnitellaan, tehdään tulevaisuudessa palveluja, kehitetään sitä hallintoa, niin kysymys on siinä, että mikä rooli lapsille annetaan. Ja nyt karkeasti voisi ajatella, että niitä rooleja on ainakin neljänlaisia. Se rooli voi olla tällainen alamaisen rooli, jonka tehtävänä on ottaa se, mitä annetaan. Se voi olla ehkä tällainen asiakasrooli. Tuossakin mä sanoisin ehkä kriittisesti, että kun me ollaan pohdittu esimerkiksi niin kuin arvioinnin tapoja tai seurannan tapoja, niin mä en ole niissä hirveän paljon nähnyt pohdintaa siitä, että kun siirrytään tällaiseen ikään kuin asiakasdemokratiaan, että kuinka paljon se edellyttää sosiaalista pääomaa sen tyyppinen asiakkuus ja paljonko on huomioitu lapsille luonteenomaiset tavat vaikuttaa. Sitten voisi ajatella, että niin kuin lapset voisivat olla myös tällä lailla kansalaisia, osallistujia, jotka osallistuisivat päätöksiin ja keskustelisivat ja jotka voisivat ihan oikeasti vaikuttaa ja joille olisi rakennettu joukko vuorovaikutuksen areenoita. Ja sitten on tärkeää korostaa, kun puhutaan lapsen oikeuksista, että lapsia voisi katsoa myös oikeussubjektina. Jotakin tällaisena, joilla on peruuttamattomia oikeuksia, joiden toteutumista pitää arvioida ja näiden oikeuksien toteutumista pitää tukea. Jo siinä vaiheessa, kun päätöksiä tehdään ja suunnitellaan. Ja mun tekisi mieli väittää, että noin kaksi ylempää roolia on lasten osalta korostunut tässä meidän sekä sote- että maakuntauudistuksessa ehkä enemmän kuin noin kaksi alinta roolia. Ja mä ajattelen, että kaikki nämä roolit on sellaisia, että eri tilanteissa me varmaan joudutaan niin kuin asettaa lapsia näihin rooleihin. Mutta on tärkeää, että nämä kaksalinta roolia ei unohdu ja että niitä myös aktiivisesti tuetaan. Tuossa ohjeistuksessa on jaettu nämä osallistumis- ja vaikuttamisoikeudet kahtia sen mukaan, että mitä tehtäviä maakunnalla on. Ja yksi on tietysti tuo, että maakunta on palvelujen tuottaja tai ainakin sen tilaaja. Ja toinen on se, että niin kun nyt me ollaan luomassa uusi tällainen lähidemokratian yksikkö, vuosisadan uudistus. Se on jotenkin valtavan tärkeä asia.
Ja ehkä siinä julkisessa keskustelussa on unohtanut sen niin kuin just tämä syvä luotaavuus. Että miten niin kuin, minkälaisia mahdollisuuksia tähän liittyy demokratian näkökulmasta. Ja osoittaakseni, että se mitä mä tässä puhun ei ole pelkästään mun idea, vaan se on ihan sellaista, mitä me tiedetään, niin mä oon ottanut tässä hallituksen esityksestä maakuntalaiksi tällaisia taustattavia huomioita. Eli hallituksen esityksen mukaan palveluiden osalta, että pitäisi ylläpitää tällaisia osallisuuden areenoita, jossa asukkaat ja palvelujen käyttäjät voi tuoda esille omia näkemyksiään, se on yksi osa, ja vaikuttaa prosessiin, se on toinen osa. Ja vaikka tuossa esityksessä ei sinällään niin kuin pohdita näitä lapsen asioita ehkä riittävällä yksityiskohtaisuudella, niin on tärkeää muistaa, että tämä tietysti pitäisi tehdä sellaisella tavalla, että se tukee lasten mahdollisuuksia esittää näitä omia näkemyksiä, siihen koulutetaan, siihen kannustetaan sekä lapsia että maakunnan toimijoita, ja sitten vaikuttaa tuohon prosessiin. Siihen prosessiin, miten niitä palveluita järjestetään, miten ne toteutetaan ja näin poispäin, kelle ne kohdennetaan. Ja sitten tuo lähidemokratian yksikkö, niin tämä demokratian vaikutukset hallituksen esityksen mukaan, ne toteutuu siinä määrin, miten maakunnissa otetaan käyttöön näitä eri osallistumisen ja vaikuttamisen tapoja. Ja se kytkeytyy myös siihen, missä määrin maakunnan asukkaat kiinnostuu vaikuttamisesta ja haluavat osallistua maakunnan toimintaan. Ja nyt mä ajattelen, että tämä on erityinen haaste juuri siitä syystä, mitä mä äsken näytin, että nuorten osalta maakuntaan ei ole tällaista kytköstä, eikä lapsillekaan. Se ei ole sellainen kuin samaistumisen kohde, ei tällainen niin kuin kokemuksellinen, kiintymyksellinen, tarinallinen kohde. Ja jollakin lailla meidän varmaan täytyy ottaa tästä aika iso koppi. No niitä osallistumisen tapoja, mä oon huomannut sillä, että kun mä oon miettinyt sellaista analyyttistä tihentymää siitä, että mitä näistä osallistumisista voi sanoa, niin tässä on varmaan yksi parhaista. Tatu ja Patu-kirjassa lapset pääsevät harvoin osallistumaan aikuisten kokouksiin ja tapahtumiin, joissa päätetään lasten asioista. Se on kuitenkin mahdollista, jos naamioituu parrakkaaksi aikuiseksi. Tässä on tämä sukupolvien välinen niin kuin ristiriita. Tässä on myös tuo sukupuolinäkökulma. Parrakas aikuinen on luultavasti aika todennäköisesti mies pikemminkin kuin nainen. Mutta tosiaan se, että missä määrin ne osallistumisen kanavat on sellaisia, että ne mahdollistaa lapsille oikeuden osallistua. Ja lapsilla tarvitaan kaikki alle 18-vuotiaista. Varmaan meidän on helpompi järjestää joku nuorisovaltuuston kaltainen toiminta, jossa on joukko nuoria, joilla on aika paljon jo, niin kuin, kykyä ilmaista itseään käsitteellisesti, ehkä jo sellaista niin kuin, oppimista, miten vaikutetaan. Mutta mitä se annetaan kaikille lapsille ja nuorille, myös heille, jotka on alle kouluikäisiä, tai peruskoulun ykkös- ja kakkosluokalla? No ehkä pari sanaa tuosta, että mitä se osallisuus palveluissa on. Se on tietysti niin kuin, hyvin monisyinen asia. Ensimmäinen on varmaan ainakin se, että pitäisi olla tietoa sen palvelun olemassaolossa luonteesta ja laadusta. Ja meidän tutkimusten mukaan tämä ainakaan kuntapalveluissa ei kaikilta osin kaikilla päin Suomea toteudu. No sitten tuo palvelujen käyttäjänä ja kehittäjänä tässä pitäisi päästä kuuluville. Sitten on nuo suunnittelu, kehittämis ja päätöksentekoprosessit, joka on astetta vaativampi. Ja sitten osallisuus voi olla myös sitä omaa toimintaa. Ja tärkeää olisi sillä lailla, että kun näitä osallisuusrooleja mietitään, että se ei jollain lailla ei ikään kuin litistyisi vaan tuohon yhteen rooliin, eli tuohon niin kuin tällaisen konsultatiivisen rooliin palvelujen käyttäjänä, vaan se olisi aika laajasti niin kuin mietitty näitä erilaisia rooleja erilaisille lapsille ja nuorille monimenetelmäisesti ja monikanavaisesti. Tässä on sellainen niin kuin yksi tällainen kuntatematiikan ongelma. Markku korosti hirveän paljon sitä, että tällainen niin kuin maakuntajohtaminen, se vaatii tällaista kokonaisvaltaista otetta, se vaatii yhdessä miettimistä, yhteisiä resursseja ja muita. Ja se on takuu varmasti hyvä vinkki. Nyt tämä perustuu kollegani Gretselin Anun tutkimuksiin. Anu havainnoi muutama kuntaa ja niissä kävi ilmi, että niissä on aika hyviä tällaisia, tämä nuoriin kohdistuva tutkimus, aika hyviä tällaisia verkostoja, joissa nuoret pääsee toimimaan yhdessä aikuisten kanssa, välistä ehkä nuorivetoisemmin, välistä aikuisvetoisemmin. Mutta ongelmana on siinä, että niiden välille ei välttämättä synny linkkejä. Eli jollakin lailla pitäisi, niin kun, pitäisi rakentaa niitä linkkejä, mutta pitäisi rakentaa myös tällaisia niin kun, selkeitä koordinaatiota näiden välille. Ja tämä on varmaan sellainen niin kun, iso kysymys, että kun tehdään näitä erilaisia suunnitelmia, miten nämä eri osa-alueet liittyy toisiinsa? Miten sitä koordinoidaan, kenen vastuulla on koordinoida ja kellä on oikeus koordinoida näitä. Ja varmaan yksi sellainen niin kuin pulmallinen kysymys tulee olemaan tässä maakunta-kunta-vuorovaikutuspinnassa. Että kellä on oikeus koordinoida sitä, miten maakunta yhdistyy näihin kaikkiin kuntiin siinä maakunnan alueella.
Ja yleensä kun puhutaan koordinaatiosta ja sen mahdollistamisesta, niin se edellyttää sitä, että jollakin on, se on annettu jonkun tehtäväksi, mutta myös oikeudeksi. Että siinä on sekä mandaatti että legitimiteetti toimia. Sitten jos sanoo sanasen siitä, että mitä se mitä tällainen kun osallisuus on demokratian näkökulmasta. Palvelujen käyttäjänä siinä tietysti niin kun mennään tällaisiin yksilökohtaisiin kysymyksiin. Lapsi voi olla niiden palvelujen kohde, mutta se pitää sisällään myös ryhmätason kysymyksiä. Ja vähän sama tässä demokratiassa. Tässä on sellainen niin kun kaavamaisesti nyt ajateltu, että on niin kun, meillä on useita eri tapoja ajatella demokratiaa. Voidaan ajatella, että se on tällainen edustuksellinen prosessi, missä valitaan joukko. Suhteellisen suppea, huomattavasti sitä niin kuin koko joukkoa pienempi määrä tekemään päätöksiä. Tai kysytään suoraan kansalaisilta, mitä he haluaa tehdä. Tai luodaan tällaisia osallistumisen areenoja. Tai lähdetään siitä, että se on deliberaatiota eli keskustelua. Tai että se on myös tällaista vastademokratiaa, siihen kuuluu mielenosoitukset ja muut. Ja lasten ja nuorten osalta voidaan miettiä kaikkia näitä rooleja. Ja nyt meillä Suomessa on ikään kuin tapana ajatella, että kun me edistetään demokratiaa, että se usein pelkistyy tuohon edustukselliseen demokratiaan. Tai jollain lailla tuohon osallistuvaan demokratiaan. Ja nyt varmaan on hyvä erottaa tuossa, että mitkä on ne lapsille ja nuorille tarkoitetut edustuksellisen demokratian muodot maakuntahallinnossa. Erilaisten kuulemistilaisuuksien, mutta myös tällaisten maakunnallisten nuorisovaltuustojen kautta. Ja mitkä on sellaisia sit kaikille lapsille ja nuorille tarkoitettuja muotoja. Ja mä luulen, että toi vasen puoli kaikille lapsille ja nuorille tarkoitetut muodot on se, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Mä oon päässyt viimeiseen diaan siitä alun huonot uutiset diasta. Tässä vaiheessa lienee paikallaan vielä muistuttaa, että tämä niin kuin osallisuus ja osallistuminen, tämä ei ole niin kuin Inka totesi hyvin, että tämä ei ole hyvän tekeväisyyden tai hyvän tahdon varassa, vaan tämä on yksi niitä yleisperiaatteita siinä lapsen oikeuksien sopimuksessa. Meidän pitäisi huomioida ja kunnioittaa lapsen näkemystä, ja meidän pitäisi lähteä siitä, että lapsella on oikeus tulla kuulluksi näistä koskevissa asioissa. Ja tämä kuulemisen käsite on oikeastaan viimeaikaisessa keskustelussa aika paljon samaistunut sitten tähän osallistumisen tai osallisuuden käsitteeseen. Mutta siinä on tietysti, niin kun Inka puhui hyvin myös siitä, että ne lapsen oikeudet pitäisi ikään kuin tulla lihaksi siinä käytännössä ja konkretisoitua siinä. Ja se on aina jonkunlainen tällainen kääntämisen kysymys, että miten nämä käännetään kulloisenkin olosuhteisiin. Ja tässä on yksi sellainen ehdotus, että mistä se käännös voisi ehkä alkaa. Eli kaikkea tätä osallisuustoimintaa, kuulemista, lapsen näkemyksen huomioimista, kunnioittamista, tiedon saamista, sitä voi katsoa vuorovaikutuksen näkökulmasta. Jolloin yksi olennainen on tuo vuorovaikutuksen kesto, onko se pistemäistä vai jatkuvaa, pidetäänkö yksi kuulemistilaisuus vai onko se jatkuvaa. Sitten vuorovaikutuksen laajuus, ketkä lapset ja nuoret tavoitetaan, jääkö siitä jotkut ulkopuolelle, Kirsi toi hyvin nämä yhdenvertaisuusnäkökulmat. Sitten on vuorovaikutuksen tavat, onko siinä tällainen niin kuin kaikki niin kuin one size fits all vaatetyyppi, vai onko niin kuin ideana, että erilaiset ihmiset sais vaikuttaa erilaisilla tavoilla. Useinhan me Suomessa ollaan lähdetty enemmän tuollaisesta yhden koon ratkaisusta. Ja jokainen, joka on ostanut yhden koon vaatteita, tietää, että niin kuin toisinaan ne on aika tukalia. Ne voi olla liian isoja lakanamaisia tai sitten hirveän kittanoita. Kummassakin tapauksessa niitä ei huvita pitää. Sitten toi, niin kuin osallisuudessa, että miten suhtaudutaan erityistarpeisiin. Ne voi olla kielenkääntämistä, ne voi olla esteettömyyksiä, mutta ne voi olla myös tällaisia alueellisia kysymyksiä, miten päästään johonkin osallisuustapahtumaan. Hyödyntäänkö digiä, onko se kasvokkaista? Ja arvioidaanko asioita yhdenvertaisuuden näkökulmasta? Ja sitten, niin kuin arvioidaanko sitä vuorovaikutuksen luonnetta ja laatua ja vaikuttavuutta? Ja osallisuuden näkökulmasta olennainen kysymys on tietysti se, että onko siinä riittävästi seurantaa, että miten lapset ja nuoret itse sen tilanteen kokee. Ja onko siinä keino lyödä tästä takaisin kytkentä siihen suunnitteluun, että sen pohjalta mitä saadaan arvioitua, mitä saadaan parannettua. Kiitos teille. Annetaan seuraavalle puheenvuoro.